Joo, kiitoksia ja mukavaa tosiaan itsekin täällä näin hyvien puhujien jälkeen ja yhdessä on vielä lisää hyviä puhujia. Tässä varmasti ihmisiä tulee sisään ja ei kannata tämä haitata kaikki on hyvä maa. Tervetuloa. Mulla oli tämmöinen otsikko, tosiaan haastava kysymys. Ihmiskunnan kohtalo kysymys kasvu vai tai vastaan degrowth? Tai onko kysymys sittenkään näin yksinkertainen? Mä olen itse kauppatieteilijä, tutkija Aalto-yliopiston kauppakorkeakoulussa. Edustan siis tässä mielessä taloustieteitä, liiketaloustieteitä, liiketalouden näkökulmaa. Ja ehkä mä oon tavallaan mun tehtäväni on tässä pyrkiä, että mitä mä haluan tehdä yksinkertaisesti. Tuoda niin itsestäänselvyyksiä kauppatieteiden näkökulmasta julki, jotka ei ole kuitenkaan itsestäänselvyyksiä ihan kaikille kauppatieteilijöille. Ja sitten tämä näkemys, jota mä edustan, niin on aika monelle ehkä kauppatieteilijä tuttu. Toisaalta tämä, mitä mä olen aika paljon käynyt keskustelua meillä kauppakorkeakoulussa, niin tämä ei ole millään tavalla valtavirtaa. Tämmöisiä aavistuksia on, mutta tätä pidetään niin semmoisena ajatteluna, että viittaa mitään degrowth-keskusteluun, että se on sen tyyppistä ajattelua, joka sitä pidetään niin ehkä järkevänä, tosin niin utopistisena, ettei sitä kuitenkaan voi toteuttaa, joten pitää jotain vanhassa. Tämä on niin kuin aika tyypillinen niin vastaus, mikä näissä keskusteluissa saa. Yleensä yksityisissä keskusteluissa kauppatieteilijöiden kanssa on helpompi päästä yhteisymmärrykseen, mutta sitten jos on vähänkin yleisöä, niin ei niin uskalleta tunnustaa, että tämmöinenkin voisi olla mahdollisuus tämmöinen kuin degrowth ylipäätänsä niin edes keskustelun aiheena, että se on järkevää. Mä yritän kuitenkin mennä eteenpäin ja argumentoida, että siinä voisi olla järkeä pohtia tämmöisestä degrowth-näkökulmasta. Ja viitaten nyt kahteen edelliseen puhujaan, että se oli erinomainen kysymys siitä, että onko tämä oikeasti tiedostettu nyt sitten jollain YK-pääsihteerin tasolla tai maailman päättäjien poliittisen eliitin tasolla nämä kysymykset. Mä olen itse käyttänyt samaa ajatusta, tai olen tuonut sitä ajatusta esille, että kyllä nämä, niin tämä karmaiseva todellisuus ilmastonmuutoksesta ja sukupuuttoaallosta on tiedossa. Mä en ole ihan niin varma, onko se tiedostettua. Ja sitten tulee tämä niin määrittelykysymys siitä, että mikä on tieto ja tiedostaminen. Ja tietoa ei puutu, mutta ehkä se tiedostamisen haaste. Ja nyt sitten tullaan takaisin niin syntytietoon, mikä mun mielestä on niin oleellinen, että se järkitason tieto, mikä näillä poliittisella eliitillä varmasti on, ja on kuullut tästä. Ei ne ole niin tyhmiä, eikä ne ole niille tuodaan tätä informaatiota. Mutta se ei niin pääse heidän niin syntytiedon tasolle, kun nyt se syntytieto tällä hetkellä on se, että talouden pitää kasvaa, meillä on kilpailukyky vaarassa, meidän näihin pitää pureutua. Jos kilpailukyky mättää tai talous ei kasva, niin sit ollaan niin peura siellä autovalojen edessä ja ollaan säikähtäneitä. Mutta tämä ei tuota samanlaista reaktiota. Maailma on vahvassa. Se on niinku semmoinen, se ei niinku täällä syvää tunnu syntytiedon tasolla, mikä oli, se on niinku loistava käsite. Mä en tiedä, tarkoittaako Terevainen ihan tällä tavalla sitä syntytietoa, mutta mulle se on jotain sen tyyppistä, että se tuntuu täällä intuition tasolla. Tai se vaan on selvää, sitä ei tarvitse pohtia. Kasvu vai degrowth, tai onko kysymys näin yksinkertainen, mä voin heti vastata, että eli mulla on näihin kysymyksiin vastausta tietysti. Tärkeämpää on mielestäni nostaa nämä kysymykset esille. Mitä mä haluan tehdä, mikä mun missio on se, että herättää ylipäätänsä miettimään näitä kysymyksiä, ja sitten kun on herännyt, niin ettei vaikuisi takaisin uneen. Ja mulle se herätys on se, että poliittinen eliitti, poliittiset päättäjät ja sitten tämä talouseliitti, jolla on tarvitaan liiketaloudessa toimivia yritysjohtajia, suurin yritysten johtajia, sijoittajia ja toisaalta sitten tänne taloustieteen eliitti yliopistoissa, akateemisessa maailmassa, että ne degrowth on sitä, että he ymmärtäisivät, että se pitää ottaa se kasvun ajatus pois sieltä oletuksena, että aina talous kasvaa, se ei saa olla oletus. Kun se ottaa pois sieltä oletuksena, niin avautuu ihan uusi maailma, että mitä talous on. Mutta sitten kun se on otettu sieltä pois, niin mun mielestä se vastakkainasettelu ei ole ihan yksinkertaisesti, että kasvua vai laskua,
vaan sitten meidän pitää mennä siihen kontekstiin ja ymmärtää niin herkemmin sitä, olla herkkänä sille, että milloin mitäkin kasvua tarvitaan, milloin mitäkin laskua tarvitaan. Että mä en halua kategorista vastausta, että talouden pitää laskea. Itse asiassa mä olen sitä mieltä, että mun mielestä on niin kauhean ajatus, jos talous laskee. Mun totuttu siihen, että talous nousee. Ja siitä on sitten seurauksena kaikenlaista kauheata, jos talous laskee. Eli me herätä siihen ajatuksen, että ei se ole niin kauhea ajatus. Mutta tässä nykyjärjestelmässä se on kauhea ajatus, että talous laskee. Enkä mä sitä halua, mutta se voi olla seuraus siitä, kun me herätään, että tämä nykyjärjestelmä on vääränlainen ja me muutetaan järjestelmää. Seurauksena voi olla talouslasku. Ja toivottavasti siinä vaiheessa me niin kuin kestetään sitten se talouslaskun tilanne vähän valistuneempana niin, että me ei ruveta sopimaan ja kilpailemaan, vaan me ollaan tehdään yhteistyö. Ja nyt mä yritän vähän avata sitä kysymystä, että miksi, mitä ja ehkä vielä muutama viite siihen, että miten me voitaisiin niin kuin talouden näkökulmasta, mitä me millä tavalla me voitaisiin muuttaa meidän ajattelua. No, tämä talousjärjestelmän näennäinen paradoksihan on se, että talouskasvu on toisaalta välttämätön. Jos meillä ei ole tätä talouskasvua, niin työttömyys lisääntyy ja me ei saa hyvinvointipalvelua rahoitettua ja kaikkea muuta. Kakun pitää kasvaa, jotta siitä riittää jaettavaa nyt maapallon kasvavalle väestölle. Ja tämä on niin kuin maiden sisällä ja sitten globaalisti sama kysymys. Mutta samanaikaisesti talouskasvu tuntuu vähän mahdottomalta. Ja pidetään niin kuin selvänä, niin kun asioita katsoin, niin mä pyrin kohta argumentoimaan numeroiden valossa, että todennäköisesti ei saa irtikytkettyä talouskasvua haitoista. Tähän mennessä, mitä nyt sanoisi 200 vuotta, niin mennyt sillä tavalla, että talous kasvaa, niin ekologisesti niin se paine sitä ekosysteemiä kohtaan kasvaa. Jotta tuo alempi mahdottomuus muuttuisi mahdolliseksi, niin meidän pitäisi talous saada jatkumaan kasvua ja sitten se ekologinen paine alaspäin. Niin sitä ei ole tapahtunut vielä, voisi sanoa oikeastaan koskaan ihmiskunnan historiassa. Aina kun on tehty lisää, niin se on ollut ekosysteemille tuottanut lisää painetta. Ja nyt meidän pitäisi se fantasia ja utopia, mitä meidän poliittinen eliitti ja liiketalousteiden eliitti ja teknologia utopisti voisi sanoa, niin heillä on se fantasia, että näin tulee tapahtumaan, ei tässä ole mitään ongelmaa. Mä en ole itse varma, olisiko se teknisesti mahdollista toteuttaa, jopa taloudellisesti mahdollista toteuttaa, mutta ei nykyjärjestelmän puitteissa, eikä meidän pitää pystyä luopumaan paljosta muusta poliittisesti, taloudellisesti ja niin poispäin. Valtarakenteiden pitää muuttua ennen kuin se on teknisesti mahdollista. Teknisesti mahdollinen tässä nykysysteemissä, siihen mä en usko. Ihan lyhyesti siis, tämä on tietysti itsestäänselvyyksiä. Taloushan on sitä, että näin niin kuin jos hyvin paljon yksinkertaistetaan, talous on sitä, että on kotitalouksia, jotka kuluttaa ja yrityksiä, jotka tuottaa. Ja siellä on jossakin valtiolliset julkiset toimijat, jotka määrittelevät tuota pelikenttää. Et se on tietysti mukana muokkaamassa tuota talousjärjestelmää, ehkä jopa tuottamassakin voi olla julkisiakin tuotantoyksiköitä. Mutta jos hyvin paljon yksinkertaistetaan, se on tätä. Työ, pääoma, investoinnit menee kotitalouksilta yrityksille ja sitten yritykset tuottaa tuotteita ja palveluita. Raha kiertää toiseen suuntaan ja sitä kutsutaan taloudeksi. Ja nyt sitten talouskasvu on välttämätöntä sen takia, kun me ollaan liikaa kekseliäitä, yritykset keksii parempia tapoja tuottaa, sinne pistetään öljyruisteita, niin tuottavuus siinä mielessä kasvaa, että ihmistyövuotta tai työtuntia voi saada enemmän aikaiseksi. Ja jos ei kotitalous kuluta enemmän, ihmiset jää työttömäksi. Koska me ollaan kekseliä. Ja se kekseliäisyys ei varmaan lopu. Sitä me ei voi sammuttaa tuosta vaan. Me voitaisiin ehkä suunnata sitä pois siitä, että me ei käytetä niin paljon öljyä, jolloin ehkä niin kuin tuotantomäärä suhteessa ihmistyövoimaa niin kuin paranee siinä mielessä, että me tarvitaan itse asiassa lisää käsiä. Meillä ei ole sellaista tulevaisuutta, johon jotkut degrowth, mitkä se uskoo, että me tehdään tulevaisuudessa 20 tuntia töitä. Mä ehkä pikemminkin luulen, että me tehdään 60 tuntia viikossa töitä ihan vaan sen elämisen eteen. Kun se yli alkaa häipyä pois sieltä järjestelmästä. Joka tapauksessa tuo talouden pitäisi nyt sitten kasvaa, että me ei jää työttömäksi, kun ihmismäärä ei kuitenkaan vähene. Ja nyt pitää erottaa tässä intensiivinen ja ekstensiivinen kasvu. Intensiivinen kasvu on se, että tuon boksin sisällä oleva järjestelmä tehostuu. Se on nyt sitä, voisi sanoa, ekotehostumista. Ei käytetä lisää energiaa eikä materiaa, vaan keksitään tapoja
sillä samalla energialla, että materiaa me ajatellaan tuottaa aina. Ekstensiivinen kasvu on sitten sitä, että käytetään enemmän sitä ekosysteemistä tulevaa energiamateriaa ja toisaalta sitten pullautetaan pois sitä energiamateriaa myös asteen muodossa tai käytetyn energian muodossa takaisin ekosysteemiin. Energia ei häviä koskaan fysiikan peruslakeja. Energia ei koskaan häviä, mutta se muuttuu tuossa prosessissa heikommin niin käyttökelvottomampaan muotoon siinä mielessä, että sitä samaa energiamateriaa voi niin kuin, samassa muodossa käyttää. Ikilikkoja ei ole. Meillä ei ole suljettua kiertoa täydellistä. Semmoista ei ole olemastakaan. Se on utopia. Me voidaan pyrkiä lähemmäs sitä, mutta sitä ei koskaan saavuta. Eli talousjärjestelmä aina vie jotain energiamateriaa ulkopuolelta. Ja tähän mennessä meidän talousjärjestelmä on aina kasvanut niin, että tuo energiamateriavirta on kasvanut. Taas kerran se fantasia-utopia olisi tässä se, että nuo energiamateriavirrat, jos me tällä hetkellä käytetään 1,5 maapalloa, niin pitäisi tulla 50% alaspäin. Samanaikaisesti talouskin jatkaa sitä kasvua. Tämä on se fantasia. Tässä kuvassa me vielä haluaisin sanoa tämmöisen tarinan, joka tulee Herman Daleyltä Steady State Economics, siis tämmöisen tasaisen taloustieteen isältä. Hän kuvasi omaa työuransa Maailmanpankissa joskus 67-luvulla ja sillä tavalla, että hän yritti piirtää tämän kuvan sinne niin kuin perusraporttiin, että nyt pitäisi toimia näin. Tai siis, että talous toimii näin. Siis hänen esimiehensä hyväksyi sen sinne raporttiin, kunnes niille vankin, että hei, mitä tämä tarkoittaa? Meidän talousjärjestelmällä on raitti. Sitten ne kielsi sitä, älä piirrä sitä ympärillä, äläkä piirrä noita nuolia sinne, vaan piirrä sen talousjärjestelmä ilman niitä. Sitten me ollaan tyytyväisiä siihen raporttiin. Koska niille valkeni se, että ei sitä saa piirtää näin, koska se tarkoittaa, että meidän talousjärjestelmä romahtaa siitä ymmärryksestä, jos se piirretään näin. Siis taloustieteessä ei tyypillisesti piirretä näin, vaan piirretään ilman tuota ekosysteemiä ja yleensä vielä ilman näitä energia- ja materiaavirtoja. Senkin vielä haluan sanoa tästä kuvasta, että tuo energia- ja materiaavirrat voidaan käsittää ulkoiskustannuksena taloustieteen näkökulmasta. Siis sellaisena kustannuksena, joita ei ole sinne hintoihin laskettu mukaan. Teoriana, semmoinen klassinen talousteoria, ei sinänsä ole pielessä, että jos me pystyttäisiin ne ulkoiskustannukset laskemaan hintoihin mukaan tuonne talouteen, meillä ei olisi mitään ongelmaa siinä mielessä, että kaikissa tuotteissa ja palveluissa hinnassa on sisällöt, ne haittavaikutukset, tuo energia- ja materiaalihinta sisään ja ulos menevät. Ja sitten meillä olisi parhaimmillaan vielä ne sosiaaliset hätätkin siellä jotenkin hinnassa. Meillä ei olisi mitään ongelmaa. Se teoria toimii kauniisti sisäisesti. Mutta nyt sitten tullaan tämmöisen käsitteellisen kun ulkoiskustannuksen, niin kun, että mitä siihen voidaan laskea sisään. Onko realistista, että me lasketaan niin kun, kuolevan, syntymisen, rakkauden, vihan, vuonna 2200 syntyvän lapsen niin kun, odotusten niin kun, kustannukset tai tuotot tämän hintoon. Se on täysin epärealistista, että me lasketaan tällaisia oikein tai että markkinat jotenkin päätyisi oikeisiin hintoihin. Jolloin niin kun, jo ihan niin mun mielestä perusdeduktiivisen filosofisesti voisin sanoa, että on järjetön ajatus, että me voitaisiin ulkoiskustannukset laskea oikein, jolloin on yhtä loogisesti järjetöntä väittää, että talouskasvu on aina hyvästä. Ne teoriat on kauniita, mutta niiden korrelaatio todellisuuteen on heikko. Ihan muutamia lukemia nyt. Mä haluan tuoda kuvan tästä katastrofin laajuudesta, mutta kaikki varmasti tässä huoneessa selvää tätä tulevan katastrofin niin kuin nopeudesta. Mä en siinä mielessä halua esitellä näitä lukuja, mutta mä haluan tuoda kuitenkin tällaisen kuvan, joka on siis muutaman, onko tämän viikon vai tarinan, PricewaterhouseCoopersin raportti, jossa todetaan tämä hiilidioksidi, että voidaan sille saavuttaa tämä ekotehostuminen, kun on kuinka nopeasti. Vuonna 2000 meidän olisi pitänyt saavuttaa 3,7% vuotuinen talousjärjestelmän niin ekotehostuminen hiilidioksidipäästön suhteen vuoteen 2050 asti ja sitten olla suhteen neutraali. No siinä todellisuus oli se, että me saavutettiin 0,8. Nyt kun mennään siis 10 vuotta tai 12 vuotta eteenpäin, 6,51%. Meidän pitäisi viisinkertaistaa meidän ekotehostumisprosentti joka vuosi. Siis tästä eteenpäin jokaiselle seuraavalle tuotolle vuodelle. Ja nämä voi säätellä epärealistisesti sen lukuja. Tai ainakaan niihin ei ole tähän koskaan päässä. Ja joka vuosi me epäonnistutaan sen ja seuraavat vuodet on vielä vaikea.
Toinen ilmakipen laskelma aikaa varmaan aika monelle tuttu. Ongelma ei ole se, että öljy loppuu kesken, vaan se ongelma on se, että se loppuu ihan hitaasti kesken, tässä on joku tähän. Meillä on niin kuin 4/5 sitä öljy-, hiili- ja kaasumäärästä, jota me tunnetaan jo. Ja se niin kuin on jo tiedossa ja on päätetty jo kummata käyttöön jossakin vaiheessa tulevaisuudessa. 4/5 näistä käyttöön. Ongelma on se, että se markkina-arvo, siis se 4/5 on noin 20 000 miljardia dollaria. Siis tässä ei ole pilkkuvirhettä. Se 20 biljoonaa dollaria. Ja se vertautuu sellaisiin lukemiin kuin USA-valtiovelka nyt tällä hetkellä juuri noin 16 000 miljardia dollaria. Siis ehkä suurin piirtein samaa kertaluokkaa kuitenkin. Tai Kreikan, Irlannin, Portugalin, Espanjan ja Italian pelastaminen maksaisi ehkä semmoiset 7 000 miljardia euroa. Siis noin 10 000 miljardia dollaria. Puolet tosta summasta. Nythän me ei kukaan kuvittele, että USA maksaisi velkansa pois Kiinalle. Kukaan ei kuvittele, että me pystytään pelastamaan edes Espanjan niin näistä valtiotaloista. Ja sitten meidän kuitenkin meidän pitää maksaa tuo 20 000 miljardia dollaria. Joku pitää maksaa näille sijoittajille se. Joku näille sijoittajille pitää se itse kärsiä omissa nahoissaan. Ahaa, sieltä hävisi. Veikkasivat huonosti. Ja tämä on itse asiassa se, mitä kapitalistit tietysti sanoo, että mut sehän kuuluu, niin kuuluu hävitä. Tämä on sitä markkinoiden luovaa tuhoa. Ei siinä mitään. Sijoittajat hävitä. Kuinka todennäköisenä me pidetään sitä, että he suostuu tähän niin vapaaehtoisesti. Me veikattiin väärin. Joku täytyy se pakottaa. Tai sitten me voidaan kyllä veronmaksajat joutua maksamaan, että kun ehkä valtion päättäjät niin sitten toteaa, että tämä on pakko tehdä, niin me maksetaan. En tiedä kuinka käy, mutta tämä vaatii jonkunnäköistä taloudellista vallankumousta Venäjän ajattelussa. Ajatteluvallankumousta ja sitten ihan konkreettista taloudellista vallankumousta. Ja sitten kun mä nyt olen luvut viitasvaan tämän ilmastonmuutoksen, niin sehän nyt ei ollut se iso juttu yksinään vaan. Tämä kuva on varmaan monelle tuttu, jos ei ole tuttu, niin kannattaa tutustua tämä Rockströmin Planetary Boundaries, kannattaa googlata se. Mutta nämä isot planetaariset rajat, joita meidän ei pitäisi ylittää, ilmastonmuutoksen osalta ne on ylitetty, typenkierron osalta ylitetty, luonnon monimuotoisuudesta me puhuttiin tässä aikaisemmin, että miten hirveästi sanoit sen, että se on nyt, tai meni jo. Meillä on myöhässä siinä. Fosforikielon osalta ollaan ongelmissa merien happamoituudet. Ja sitten kun ne aikaskaalat on semmoiset, että jos katsoo, että missä me oltiin 60-luvulla, niin käsittääkseni me oltiin tuolla, 70-luvulla jossain tuolla keskellä, 80-luvulla täällä, 90-luvulla on vasta kolkutettu näitä rajoja, ja 2000-luvulla on vasta tultu näistä, niin tämä vihreä alue oli siis se turvallinen raja, turvallinen yli. Sitten me on niin nopeasti tultu näin yli. No tämä oli nyt sitä, että joo, katastrofi on tässä, nyt pitää tehdä, ja se tarkoittaa taloudellista vallankumousta. Nyt ne taloustieteilijän näkökulmasta ja se poliittinen, taloudellinen eliitti, joten millä tavalla ne käsittää kestävää kehitystä, niin heidän kestävyyskäsityksensä on yleensä aika heikon kestävyyden maailmankuva, mitä hyvin kuvastaa mun mielestä Pekka Himalainen helppo maalitaulu, mutta mä käytän sitä maalitaulua sen takia, kun hän on nyt se, että Bluebook-siminen kirja, joka häntä tuli ulos, ja sehän on viimeisintä uutta sitten valtioneuvostolle tulevaisuusselontekoon. Ja sehän toistaa sitä mantraa, että kestävyys tarkoittaa talouden, sosiaalisen ja luonnon tämmöistä kolmiyhteyttä, että siellä keskellä jossakin on tasapaino, joka me voidaan saavuttaa. Mutta aina kun se reproduksioidaan tuottaa tämmöisellä tavalla tämä kestävyys, niin sehän tarkoittaa sitä, että jotenkin on oletus, että on olemassa erilliset toiminnan kehät. Aivan kun meillä olisi taloudellista toimintaa ilman ihmistä, aivan kun meillä voisi olla taloudellista toimintaa ilman luontoa. Vahva kestävyyden maailman kuvasta alempi. Me ymmärretään, että me eletään tällä maapallolla, me ihmiset ja me ihmiset muodostetaan monenlaisia muutenkin sosiaalisia toimintatapoja, konstruoidaan erilaisia mielikuvia maailmasta ja toimitaan monilla eri tavoilla, joihin ei liity raha millään tavalla. Joten talouskin on vain niin osa järjestelmästä tästä sosiaalisesta järjestelmästä. Ja niillä on tämmöinen hierarkkinen suhde, että maapallo kyllä jatkaa kulkua ja luontokin toivottavasti. Se on hyvin hankala, kun sitä elämää kokonaan poistaa maapalloa. Ihminen on aika vähän helpompi poistaa täältä, me voidaan olla yksi itse tekemässä. Ja ihmisen mukana menee rahatalous. Ainakin tässä mielessä, kun jos raha tarkoittaa tämmöistä sitä, kun meillä nyt on joku taloustieteilijä varmaan viisastelee, että kyllä apinatkin käyttää rahaa, kun ne vaihtaa asioita keskenään. Joku sykii toistensa näin, mutta
mulle se ei tarvita rahaa, eikä sitä yleensä kuljeta sillä tavalla käsin. No nyt kun talous taloudellisella ja poliittisella elitillä on tämä ylemmän kestävyyden maailmankuva, heikon kestävyyden maailmankuva mielessään, niin mitä se sitten tarkoittaa? Se tavoite on tietysti jossain siellä keskellä, mutta sitten niiden politiikka ja toimenpiteet lähtee siitä, että siis käytännössä toimintaa ja argumentoidaan niin, että talouden on kasvattava, jotta meillä on varaa pitää tätä sosiaalista systeemiä yllä ja jotta meidän demokraattinen järjestelmä toimii. Jos ihmiset on työttömiä, ne ei tee järkeviä poliittisia valintoja. Fasismi nousee, jos talous romahtaa. Ja sitten kun sosiaalinen systeemi ja poliittinen järjestelmä on kunnossa, niin sitten me, ja talous kunnossa, niin sitten me, ja nimenomaan talouskasvu on kunnossa, niin meillä riittää varaa tuon ekosysteemin niin kuin ylläpitämisessä, miten se sanoisi, toimia sen kestävyyden rajoissa. No sitten siellä on vielä neljäntenä se, että aini tietysti jo ekosysteemi, joka on tärkeää tälle talouskasvulle, mutta ei se lähtökohta ei ole se, että ymmärretään, että ekosysteemi on jotenkin rajoite talouden kasvua. No, me kaikki, mä halusin vain yksinkertaistaa tämän, että tämä on se todellinen maailmankuva, millä ne toimii, ja ne päätöksenteko. Ja tämä on virheellinen, tämän puitteissa ei saisi toimia tällä tavalla, mutta näin toimitaan. Tämä on hyvin yksinkertaista, tässä ei ole varmasti teille mitään uutta. Mutta nyt se viesti, minkä mä haluan toimia, on, että meidän pitäisi vapautua tästä. Deep growth tarkoittaa mulle sitä, että siis se ei tarkoita sitä, että talouden pitää kääntyä laskuun, vaan se tarkoittaa sitä, että deep growth. Me otetaan päästä pois se ajatus siitä, että talouden pitää kasvaa. Siis tuo ensimmäinen pointti. Argumentti ei saa alkaa tällä. Se voisi olla sama kuin growth, niin kuin sama kuin ateismi. Luovutaan niin siitä uskonnosta, siitä taikauskosta, että talouskasvu itsessään on jotain tärkeää. Ja sitten rakennetaan maailmankuva uusiksi. Ja tilalle mä en halua tarjota teille nyt jotain tai kenellekään jotain tiettyä. Ei mulla ole oikeita vastauksia, mitä tuon tilalle tulisi, vaan ehkä sinne pitäisi tulla jonkunnäköistä pluralistista ajattelusta, vähän monimuotoisempaa, että mitä maailmassa on. Katso sitä maailmaa ja todellisuutta silmiin, eikä rakentaa talouskasvua. Sitä mulle se degrowth tarkoittaa ja sitä mä hakisin. Kyllä siellä varmaan sitten jonkunnäköinen tämmöinen, siis se tilalle tarvittaisi nyt tämä vahva kestävyysnäkemys, joka ehkä jotain tämmöistä tarkoittaa, sitä argumentirakenteen pitäisi mennä, jos kielteisen kautta menee, niin että jos ekosysteemi ei voi hyvin, niin sitten sosiaalinen ja poliittinen systeemikään ei voi voida hyvin, jolloin myöskään sitten talousjärjestelmä ei voi toimia hyvin. Ja sitten neljäntenä ehkä, kun tämä ymmärretään, niin tämä kokonaisuus voidaan saada toimimaan. Siis se on syklinen kokonaisuus, jos kaikki vaikuttaa kaikkeen, se ei ole lineaarinen järjestelmä. Ja tätä nyt ei niin kuin haluta ymmärtää, eikä tämän puitteissa haluta rakentaa politiikkaa. Olisiko tässä nyt sen talousjärjestelmän kestämättömyyden? Me kuultiin tässä aikaisemmin nyt tähän ekosysteemin kantokykyyn liittyen, että niin kuin se, että okei, tietoa on, mutta haaste on poliittinen. Tässä on vähän kuin se sama, että ongelma ei ole taloustieteessä, ongelma on politiikassa. Taloustieteestä kyllä löytyy näitäkin malleja. Siellä on rakennettu jo, talousteoria on rakennettu jo tälläkin tavalla, tältä pohjalta. Me voitaisiin muuttaa meidän verotusta, meidän juridiikkaa ja toimintatapoja tällä tavalla, tai lähtee rakentamaan sellaista politiikkaa, jos me päätettäisiin tehdä, jos me ymmärrettäisiin sitä, niin me ei ymmärretä sitä, että me nyt toimitaan väärän maailmankuvan pohjalta taloustieteessä, tai se valtavirta toimii. Mutta mä haluan nyt vielä ihan lyhyesti korostaa, että ei talous laskua talouslaskun vuoksi, koska siellä on hyvä ja paha sisällä sekä kasvussa että laskussa. Kun ei se talous itsessään nyt ole se koko tärkeä pointti tässä. Nyt pitäisi keskittyä sen yhteiskuntaan ja politiikkaan, mitä se on. Katso sitä kontekstia tarkemmin. Mennään ehkä nyt sitten sinne syntytietoon ja katso, mitä tässä lähellä on ja rakentaa maailmankuvaa siitä. Katso sitä todellisuutta, eikä jatkaa niiden mantrojen toistamista. Talouden pitää kasvaa tai kilpailukyky on tärkeää, niin kuin meidän uusi työn ja elinkeinoministeri Vapaavuoren jollakin piti itsestään selvänä, että kilpailukyky on meidän keskeisin poliittinen kohde. No ei se vaan ole. Tämä kuva näkyy vähän hassusti, mutta meidän pitäisi siirtää tämä näkökulma nyt tietysti meidän tulevaisuushaasteeseen. Jos meillä on se muutoksen systeemisyys, meidän kaiken pitäisi muuttua, eikä vaan vähän muuttua. Mutta sitten meidän aikajänne tuntuu olevan poliitikolla aina tämä, että ne katsoo tätä lyhyen aikavälin elintaso ja talouskasvu korostuu lyhyellä aikajänteellä. Talous on kriisissä, se pitää ratkaista.
Ja sitten kun se on ratkaistu, niin sitten meillä on aikaa niin kun katsoa tätä 5 tai 15 vuoden aikajänteellä laittaa sosiaalisia asioita kuntoon. Ja sitten meillä on aika, niin kun ne on pistetty kuntoon, niin ekologisia haasteita voidaan ruveta katsomaan. Ongelma on se, että, ja sitä muodostuu tämmöinen näin, että nyt toimitaan sen talouden kuntoon laittamisen eteen, jotta me voidaan ottaa ne sosiaaliset haasteet huomioon. Ja sitten se fantasia on, että jossain vaiheessa tapahtuu hyppy siihen, että maailma onkin muuttunut talouden kautta. Markkinatalous hoitaa. Se on aika utopistinen käsitys siitä, että miten tämä toimii. Kun me tiedetään, että sitten kun on menty 5 vuotta eteenpäin, niin 5 vuoden päästä talous on taas kriisissä. Taas on meidän 5 vuotta eteenpäin, että talous on taas kriisissä. No, politiikka tapahtuu aina täällä. Talouden alku lähtee. Se pitäisi tietysti tehdä toisella tavalla. Miten me rakennetaan sellaista politiikkaa, joka lähtee tuolta tulevasta ekologisesta, sosiaalisesta, tulee tähän päivään. Ja sitten tehdään tänään ne ratkaisut, että miten me muutetaan talousjärjestelmää. Niin kuin sanottu, degrowth-taloustie, että jo on olemassa, mutta me ei edes tarvita sitä. Meillä on olemassa ympäristötaloustie, että jos se maailmankuva on selkeä, ecological economics on sanapari, jota voitte katsoa nyt vaikka Wikipediasta. Meillä on jo oikeat mittarit. BKT ja bruttokansantuote on yksi mittari, mutta Finicatr.fi tilastokeskus kertoo jo meille ne olennaiset asiat siellä. Kyllä nämä asiat on tiedossa. Meillä on kaikki mittarit. Jälleen kerran, se on poliittisia valintoja, että tehdäänkö me sitä työtä, mitä me nyt. Meidän pitää purkaa näitä kasvu- ja kilpailupakkoja tästä järjestelmästä systemaattisesti, jotta me voidaan rakentaa niistä riippumatonta politiikkaa. Mutta jotta degrowth-talous voisi toimia, niin me tarvitaan yhteiskunnallisella tasolla. Talousjärjestelmä ei voi muuttaa sieltä sisältä käsin, vaan se pitää muuttaa sieltä yhteiskunnan tasolla. Me tarvitaan yhteiskunnallista degrowthia, eli tästä taikauskosta luopumista, talouteen ja talouskasvuun liittyvästä taikauskosta luopumista. Politiikka tässä. Politiikkaa se ei saa olla talouskasvun hallinnointia tai jotain kilpailukyvyn hallinnointia. Mikä edellyttää sitä, että jotta me saataisiin se politiikka takaisin, niin meidän pitää sivistykseen panostaa. Palata sinne niin kuin alkujuurelle, että mikä nyt on sivistystä, mikä on oikein, mikä on eettistä. Ja rakentaa sieltä käsin sitä politiikkaa. Tästä muuten Pekka Himanen on tietysti samaa mieltä, niin hän argumentoi sen. Mutta kun hänen maailmankuvansa taas on, niin kuin, hän siinä kirjassaan eksplisiittisesti ottaa esimerkiksi degrowthin esille ja toteaa, että talouskasvusta luopuminen on utopistista, joten ei mennä sinne. Kannattaa ottaa vakavasti kyllä nämä kritiikki, mutta ei me nyt oikeasti voida tehdä sitä valintaa, että me luovuttaisiin tästä. Joten sivistetään nyt kansaa ja ollaan eettisiä, mutta ei kuitenkaan luovuta talouskasvusta. Että siellä on tämmöisiä sisäisiä ristiriitaisuuksia, joista hän kumman kyllä ei ole filosofina kyennyt pääsemään irti. Miten tänne eteenpäin? Siis muutamia tämmöisiä heittoja nyt liiketaloustieteen puolelta, mitä tästä nyt uskontaisi heittää. Mä menen alueelle, jota minä en ole, joiden ekspertti en ole, mutta mä uskon siihen, että jotta me voidaan ylipäätään vapautua näistä, niin meidän kaikki pitää mennä niillä alueilla, mitä me ei osaa. Mä en voi niin taloustieteilijänä nostaa käsiä ylös sanoa, että se on poliitikkojen vika. Mä olen itse aktivistitutkija, koen olevani poliittinen tutkija. Mä teen politiikkaa, jota mä tutkin, jotta mä voin vastata kysymykseen, miten. Mä en voi suurin osa taloustieteilijöistä, siis nimenomaan kansantaloustieteilijöistä, ekonomisteista sanoa, että taloustiede on arvoneutraalia. Meidän tehtävänä ei ole ottaa poliittista kantaa. Jos me tehdään se, me tuhotaan se taloustieteen perusta. Mun mielestä tämäkin on jo poliittinen normatiivinen valinta, että he puhuu tällä tavalla ja toimii tällä tavalla. Väistämättä me ollaan poliittisia ja nyt mun viesti, teille sitä ei tarvitse korostaa, mutta ehkä te voisitte korostaa meille taloustieteilijöille enemmän sitä, että älkää nyt hölmöjä, onko kuviteltu, että te olette jotenkin neutraaleja. Miten? Mennään taaksepäin Erich Frommiin 1942 Vapauden pelko -kirja. Fear of Freedom, siellä on aika paljon hyvää sosiaalipsykologiaa. Yksilövapaus on toivottavaa, ja täällä tuli tämä negatiivisen vapauden käsite jo aiemmin esille, ja positiivisen vapauden käsite. Tätä sanaparia on tässä myös Erich Fromm käsittelee. Yksilövapaus sinällään on toivottavaa, niin kuin kaikin tavoin, kyllä, en mä halua. Mutta siinä on se kääntöpuolessa, kun me ollaan vapaita, niin se tuottaa sitä ahdistusta siltä, että me ollaan, niin kuin, koetaan itsemme yksinäisiksi ja voimattomiksi, jos meille ei tule jotain tukea jostakin, että mihin me käytetään sitä vapautta, mitä me käytetään.
joku supermarketissa, se on ihan tutkittu, että se oli huono asia, kun oli yksi valinnan vaihtoehto, se oli hyvä asia, kun oli 5, mutta nyt kun on 50 erilaisia ketsuppipurkkia, niin se ahdistaa sen valinnanvapaus. Mahdollisuus. Me tarvitaan niin jotain tukea näihin valintoihin, jota me ei ahdistuta niin vapauden äärellä. Nyt eri Frommia mukaan, niin tämmöiset 4 perusvaihtoehtoa, miten sitä ahdistusta lähtee purkamaan. Alistua auktoriteettiin, tämä oli se, mitä eri Fromm kuvasi, miten fasismi nousi ja miten Hitler pääsi valtaan, oli tietysti se taloudellinen ahdistus ja muu, joka sitten sai heidät äänestämään ilmeisesti tämmöistä puoluetta. Mä puhun vähän konditionaalin muodossa sen takia, että en tunne tätä historiaa itse niin hyvin. Eri Fromm sitä kuvaa. No, vaihtoehto on myös tämmöinen tuhoaminen. Lähteen niin kuin anarkistisesti kaikki, että kun minulla menee huonosti, niin mä tuhon kaikkien muidenkin elämän edellytykset, niin onpahan tasa-arvoa siinä huonoudessa. Kolmas vaihtoehto, mihin Frommi kuvaa, että sekä Yhdysvallat että Eurooppa on mennyt, on tämä niin valtavirran normien mukautuminen, siis jo vuonna 1942 tai sitä ennen. Me toimii automaattina, että kaikki muutkin kuluttaa, tuottaa, käy töissä, no niin teen minäkin, niin minä olen osa tätä yhteisöä ja se tuottaa turvaa. Saan äänestää silloin tänne, niin tekee kaikki muutkin. Ja sitten niin kuin nyt on tullut, että pitäisikö pakottaa kaikki äänestämään. Että mukautukaa nyt näihin valtavirran normeihin. Porvarillisuus, sosiaalidemokratia, nämä on sitä samaa. Niin kuin toimitaan automaattia. Ei tässä mitään niin kauan kuin se automaatti vei meitä kohti jotain hyvää, mutta nyt se automaatti vie meidän kohti seinää, tätä ekologista seinää. Jotain täytyy tapahtua. No se neljäs vaihtoehto olisi tietysti, mitä Erich Frommikin argumentoi, että pitäisi tehdä positiivisen vapauden tukeminen. Tuetaan ei pois niistä rajoitteista, joka olisi se negatiivinen vapaus, tai sekin on ihan hyvä, että vähemmän rajoitteita, mutta me ei voida olla täysin rajattomia. Se on jo teoreettisesti varmasti mahdotonta. Mutta me tarvitaan se positiivisen vapauden tukeminen. Siis ne yhtäläiset mahdollisuudet tehdä hyviä asioita. Ja nyt meidän pitäisi alkaa tuottaa sitä positiivista vapautta tähän talouskasvuun. Siis meidän pitäisi tukea sitä positiivista vapautta, jotta ihmiset uskaltaisi hypätä pois sieltä talouskasvun niin kuin taikauskon pesästä pois johonkin uuteen. Ja mä en halua tarjota niin sitä vaihtoehtoa, että mikä se uusi olisi, vaan mä haluaisin jättää sen niin kuin tilan sille, että me käytettäisiin sitä positiivista vapautta hyvin. Perusturva, siis joku perustulo on aika hyvä malli siihen vapaa sivistystyön. Mutta nyt aina joku sitten, kaikki hyvin, kaikkea kaunista ja hyvää tässä tarjoaa. Mitä talousteoria voisin tässä tarjota? Niin kannattaa tutustua raha- ja talousblogiin, jos et ole sitä tehdä. Se on hyvä lähde tämmöiselle post-kinsiläiselle talousteorialle. Se on hieno sana, eikä sitä tarvitse ymmärtää ja muistaa. Eikä myöskään funktionaalista rahateoriaa. Olennainen ymmärrettävä seikka tässä on se, että nyt valtavirran talouspolitiikassa on sellainen virheymmärrys, että yksityinen sektori tuottaa meille verotuloja, joita voidaan sitten verottaa julkisen käyttöön, jotta julkisella sektorilla on varaa tehdä jotain. Jos ei ole yksityistä sektoria, niin julkisella sektorilla ei ole varaa maksaa jotain. No ei raha tule veroista. Raha tulee sieltä, kun keskuspankissa painetaan nappia, että sitä rahaa, mitä nollia tulee tietokoneelle. Näin se oikeasti tapahtuu siellä. Joku päättää, että nyt painetaan nappia, niin sitä rahaa tulee. Ja sitten se toki nyt tänä päivänä tapahtuu niin, että se tulee yksityisten pankkien kautta sitten markkinoille. Ja nyt se on siellä markkinoilla. Ja jostain kumman syystä sitten valtiot on päättänyt lainata takaisin sitä omaa rahansa sieltä korolla. Valtioiden ei tarvitse maksaa korkoa omalle rahalleen. Se on poliittinen valinta. Nyt tietysti tähän liittyy tämmöisen superinflaatio tai hyperinflaatio vaara. Että jos me vaan pumpataan rahaa markkinoille ja käytetään sitä julkisen sektorin toimesta, niin inflaatio voi ryöstää tykkäisistä. Mutta ei sekään ole, niin kuin, se on hallittava asia, jos me luodaan ne mekanismit, jolloin se rahoitetaan pois sieltä. Verotetaan nyt sitten ekologisia haittoja riittävästi ja niin poispäin. Oleellista on, että sehän tapahtuu tänäkin päivänä. Nostetaan keskuspankin korkoa, lasketaan sitä ja tällä tavalla ohjaillaan sitä inflaatiota. Ihan samalla tavalla sitä voidaan jatkaa tekemistä jatkossakin. Ja nyt minkä takia tämän ymmärtäminen oleellista on se, että kun raha ymmärretään oikein, niin valtio ei ole millään tavalla riippuvainen markkinoista. Valtio voi määritellä markkinoiden rajat ihan vapaasti, eikä valtion tarvitse pelätä sitä, että valtio menettää siinä kykyänsä rahoittaa jotakin.
Ja sen jälkeen, kun valtio voi niin kuin vapaasti rahoittaa niin, ja verottaa ja pitää sitä huolta sitä inflaatiosta, niin voidaan voimallisesti toteuttaa rakennemuutospolitiikkaa niin, että yksinkertaisesti todetaan, että hei, te, jotka teette näitä luontoa tai entropiaa lisääviä töitä, niin entropian kasvua nopeuttavia töitä, eli sitä, juuri sitä työtä, joka tuhoaa maapalloa yhä nopeammin ja nopeammin, tai ekosysteemiä, niin niitä voidaan yksinkertaisesti demotivoida niitä, kun verotetaan niitä mahdollisimman paljon. Ja sitten painetaan keskuspankin sitä nappia ja annetaan rahaa sivistys, terveys, sosiaalityö, oikeudenmukaisuustyö ja muun. Niin kauan, kun on työttömyyttä, niin me voidaan maksaa ihmisille siitä, että ne tekevät sivistys, terveys, sosiaalityötä ja muuta tämmöistä. Ja niin kauan, kun ihmiset tarvitsevat jotakin energiaa ja materiaa eläkseen, ja sehän ei koskaan lopu, niin kauan me voidaan aina verottaa lisää sitä ekologista haittaa. Eli ne kumpikaan mekanismi ei niin lopu kesken, paitsi jos meillä tulee täystyöllisyys, mutta sehän on vaan hyvä, eikö niin? Jos kaikilla on töitä, niin me eletään sitä hyvää. Mutta silloin me voidaan jatkaa että sitä rakennemuutosta sillä, että verotetaan lisää sitä, mitä me ei haluta, ja sitten tuetaan sitä, mitä me halutaan. Tämä on poliittinen valinta tehdä tämmöistä, jos me haluttaisiin. Meillä on siis demokraattinen päätöksenteko, politiikka voisi olla vapaata markkinatalouden suhteen. Me ollaan ihan itse valittu systeemi, jossa poliitikot joutuvat anelemaan yksityiseltä sektorilta jotakin. Ja syy on tässä näin Kataiselle, Urpilaiselle, koko hallitukselle, koko poliittiselle kentälle. Yksikään ei ole tätä raha- ja talousblogissa hyvin kuvattua. Funktionaalisen rahateorian mallien, ei sitä ole otettu tähän mennessä riittävän tosissaan siellä niin, että oltaisiin ruvettu rakentamaan sitä positiivisen vapauden tilaa, jossa me voitaisiin kansakuntana ja globaalisti lähteä niin rakentamaan tätä uutta politiikkaa, vaan siellä jatketaan sitä yksilön automaattina toimintaa. Että kun edellinen ministeri sanoi, että kilpailukyky on tärkeää, niin minäkin sanoin, että se on tärkeää, ja seuraava. Jos joku sanoo jotain muuta, niin se menettää heti sen vallan siihen. Tämä oli pelkästään vallan mennessä. Mutta samaan aikaan mä uskon, että yksityisesti perustan tämän siihen, että yksityisesti kenen tahansa kanssa mä oon keskustellut tästä asiasta. Jokainen ymmärtää tämän. Julkisesti ministerit eivät voi sitä sanoa, koska ne menettää sen vallan. Ja tässä on se paradoksi, että kuka aloittaa sen leikin, kun kaikki leikitään sitä piiloleikkiä, että kuka ensimmäisenä uskaltaa sanoa. Ja nyt meidän tehtävä on varmasti se, että me ollaan rehellisiä ja sanotaan, että näin tämä toimii. Ja vielä viimeinen tämmöinen vapauttava asia, mitä mä haluan sanoa, kohti vapautta siitä talouskasvusta. Niin nyt, eikö se ole aika vapauttavaa, jos voi sanoa todeta, että nyt me on toteutettu jo se maailman tuho. Ei tarvitse jatkaa töitä siellä vanhassa duunipäivässä. Ei, se on ihan sama, jos työnantaja sanoo, että tee näin. Se on ihan sama, jos poliitikot sanoo, että tee näin. Me on jo tuhottu tämä. Jos me hyväksytään, tai ei hyväksytään, mutta sisäistetään se ajatus, että on järjetöntä jatkaa tekemästä sitä automaattina sitä työtä, kun me on jo tehty se tuho. Niin eikö se ole vapauttava ajatus sitten, että vedoten tähän tuhoon, voi aina sanoa, että kun me on jo tuhottu, niin mä hyppään pois oravan pyörästä ja teen jotain ihan muuta. Ja vielä niin, että mun mielestä tällä hetkellä eettinen valinta olisi tehdä niin, että jos te olette julkisella sektorilla töissä, niin ottakaa se raha, te ette todennäköisesti kovin helposti saa potkuja, ottakaa se raha ja tehkää sille arvokasta työtä, ja kieltäytykään tekemästä arvotonta työtä. Sehän on eettinen valinta. Voitte viitata Pekka Himasen, joka sanoo tämän siinä omassa kirjassa. Hän sanoi sen tietysti vähän, ei näin radikaalisti. Mutta se on eettinen valinta. Jos te olette yksityisellä sektorilla töissä, niin käyttäkää nyt samaa mekanismia. Ottakaa se raha, että teidän ei tarvitse ensin jäädä pois oravan pyörästä ja muuttaa toimintaanne. Muuttakaa toimintaa siellä oravan pyörässä ja käyttäkää se rahoitus sieltä, mitä te pystytte käyttämään. Se on mun mielestä parempi eettinen valinta kuin se, että jatkaa sitä automaattina toimimista sen takia, että siitä ei sitä palkkaa makseta. Nyt mun aika lopu. Kiitoksia.